mustan koiran miehet. Ja allekirjoittaneen terminologiassa mustan koiran mies tarkoittaa myös mustaa koiraa harjoittavaa naista, eli koskee tällöin myös Miinaa. Tervetuloa tähän iltajuhlaan. Aloitamme tämän tervehdysten vastaanotolla. Ja ensimmäisen tervehdyksen tuo Nurmijärven kunnan edustaja Georg Koptet. Ole hyvä. Iltaa kaikille ja onnea tähän teidän alkavaan kilpailuun. Perjantaina tänään lähtölaukaus annetaan ja sunnuntaina on kilpailun voittaja selvillä. Nurmijärven kunnalla on ilo tarjota teille ainakin minun puolestaan hyvät puitteet täällä. En tiedä, onko ilma ihan sellainen kuin pitäisi. Mun mielestä ei ole tietoakaan, mutta kyllä siellä varmaan hajuja löytyy aika hyvin. Tämä on 55. kerta, kun nämä kilpailut järjestetään ja on hyvä, että tällainen juhlavuosi tulee tänne meidän kuntaan kilpailemaan 13 koiran voimalla. Katon tuossa pöydällä tulin, niin on niin hieno sellainen ihan tarra laitettavaksi ja ensin, että pitäisikö sellainen laittaa vielä omaan takkiin, mutta kun ei ole kyseisiä koiria ollenkaan, melkein samanlainen koira on tosin kalakoira, eli mulla on Portugalin vesikoiria, ne metsästää vähän eri tyylillä ja ne varmasti noivia kuin teidän koirat, joita saaliin. Mutta joka tapauksessa toivon, että täällä tulee hyviä kilpailuja. Jokainen viihtyy täällä, maastot ja maisemat te olette jo nähneet, monet on täällä ollut jo muissa kilpailuissa, muissa vastaavissa, ei tosin SM-kisoissa, mutta lintukoirien kilpailussa. Ja toivon, että viihdytte meillä ja saatte sellaista palautetta ja onnistutte kilpailussa. Paras voittako. Tervetuloa. No, kiitoksia Nurmijärven kunnan edustajalle ja täytyy tässä mainita siellä, tässä ei ole vielä näkyvillä, mutta Nurmijärven kunta on lahjoittanut kilpailun toimikunnan käyttöön 5 kappaletta Erkki Tartun kuvittavaa 7 vetiskirjaa. Kiitoksia. Suomen Kennelliitto, toiminnanjohtaja Pekka Allojaukkola. Arvoisa otteluyleisö ja järjestelyvastuullisen ylituomarin ja kisojen osallistujat. Sain kunnian tulla tuomaan Kennelliiton tervehdyksen tänne. Meille on aina erityinen ilo tulla näihin kotimaisten rotujen otteluihin. Ja tässä korostaa Karjalan karhukoirat on kyllä, nämä on varmaan yksi kovempia koiria, mitä on mahdollisuus nähdä. Tosi hieno nähdä, miten ne pelaa täällä. Karhukoiraan liittyy omalla kohdalla, niin ensimmäiset omat muistot koirista isoisällä oli Karjalan karhukoira. Se oli vasta 3 vanha, tosi komea otus. Nämä ottelut ja kilpailut on aina jännittäviä. Näin huipputasolla kun pelataan, niin erot on pieniä. Mitä tahansa voi sattua, kaikenlaisia yllätyksiä. Mä toivon kaikille hyvää kennelhenkeä ja erittäin hyviä kilpailusuorituksia. Toivotan kaikille menestystä ja uskoa. Kennelliiton tervehdyksenä tämmöinen aalto. Asia käyttäkää tässä kilpailussa ja myöhemmin parhaiten. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia Kennelliitolle. On ilo huomata, että kotimainen suurriistakoira sai kotimaisen arvopalkinnon. Kiitoksia. Vuorossa Helsingin Kennelpiiri, puheenjohtaja Lauri Ruustot.
Arvoisat kutsuvieraat, hyvä Karjalan tarkkoiraväki. Toivotan teidät Helsingin seudun kennelpiirin puolesta tervetulleeksi hirvenhaun ottelut. Kotimaisten rotujen ottelut ovat kennelvuoden tärkeimpiä tapahtumia. Vaikka Helsingin seudun kennelpiiri on jäsenmäärältään suurin kennelpiiri, ei meillä olisi yksinämme minkäänlaisia mahdollisuuksia järjestää tällaista ottelua. Onneksi voimme tässäkin tilanteessa turvautua naapuria. Uudenmaan kennelpiiri on ollut meille aina hyvä naapuri, jonka kanssa yhteistyö on ollut helppoa ja tuloksellista. Olen todella mielissäni siitä, että olemme saaneet olla mukana järjestämässä tätä 55. haukkuottelua. Tahdon erityisesti kiittää ottelutoimikuntaa tekemästänne mittavasta työstä. Ottelun järjestäminen tänne Ruuhka-Suomeen, missä koemaastoihin kohdistuu todella kovat koe- ja metsästyspaineet, ei ole mikään yksinkertainen ja vaivaton tehtävä. Haluankin antaa kennelpiiri Inakuopin ottelutoimikunnalle, joka luovuttakoon sen sille ottelutoimikunnan jäsenelle, joka ottelun onnellisesti päätettyä on eniten tuopin ja tuopillisen tarpeessa. Onnittelen otteluun päässeitä koirakoita ja toivotan teille kaikille menestystä tulevassa koitoksessa. Kaikille mukana oleville toivotan onnistunutta, viihtyisää ja ikimuistoista viikonloppua tällä kilpailulla. Kiitoksia, Lauri Lustedt. Oli mieleen käypää nuo ystävälliset sanat, ja näinhän se on, että kaksin aina kauliimpia yritetään näin toimia jatkossakin, koska me tarvitsemme toisiamme täällä ja yhteistyö tuo sitä voimaa. Kiitos. Ja yhteistyöparikon toinen edustaja Uudenmaan kennelpiiri, puheenjohtaja Voitto Pulkkinen. Arvoisa ylituomari, hyvä kutsujoukko ja karhukoiraväki. Uudenmaan kennelpiirin puolesta on ilo toivottaa teidät tälle Uudellemaalle tervetulleeksi kilpailemaan tämän vuoden mestaruudesta. Niin kuin Lauri äsken sanoi, meillä on pienet maat, tämmöiset repalaiset maastot, mutta kyllä me täällä joka syksy metsästetään ja järjestetään kokeita ja on meiltä hyviä osallistujia näissä hirvenhaukkukokeissa aina tullut tuonne mestaruushaukkuunkin. Tänä vuonna ei täällä Uudeltamaalta ole, mutta kyllä niitä aina silloin tällöin tulee. Tervetuloa kaikille ja yhteistyössä Helsingin kanssa kun näitä tehdään, niin me saadaan nämä onnistumaan kunnolla ja ottelutoimikunta on varmaan hoitanut tehtävänsä niin hyvin, että kaikilla on samat tasapuoliset mahdollisuudet huomenna ja ylihuomenna näyttää koirien taitoja. Paras koira voittakoon. Tervetuloa. Tässä on Uudenmaan kennelpiirin kunniapalkinto ottelutoimikunnalle jaettavaksi parhaaksi näkemällään tavalla. Ja tässä samalla minä jatkan sitten Suomen Laikajärjestön puolesta, että samat puheet, en puhu kahteen kertaan, mutta niin Laikajärjestön puolesta myös tervetuloa tähän tämänvuotisen hirvenhaukut-otteluun. Laikat ratkoi jo 2 viikkoa sitten omat mestaruutensa ja 2 viikon päästä varmaan mustia koiria nähdään sitten tuolla Paltamossa ystävyysottelussa minun kotikylällä.
jolloin on lääkejärjestön järjestelyvuorot. Tervetuloa sinne, jotka mystistä sinne osallistuvat. Ja ettei niin tulisi katteutta, niin lääkejärjestö antaa samanlaisen paraffin palkinnoksi kuin tähän otteluun. Ja tehdään niin, että jos toinen menisi Nartuun ja toinen Roksiin, niin molemmilla olisi hyvä mieli. Kiitos. Kiitoksia Voitto, kiitoksia Uudenmaan kennelpiirille ja kiitoksia Laikajärjestölle. Yhteistyötä tässä on tehty ja koirat on koiria sitten ja hyviä koiria, oli ne värit sitten mustavalkoista, harmaata tai jotain muutakin. Kiitos. Ja voisiko sanoa, että vuorossa on järjestävä seura, eli Suomen Pystykorvajärjestö. Puheenvuoron käyttää Karhukoirajaoston puheenjohtaja Pentti Isoviita. Arvoisat kutsuvieraat, hyvä Karjalan karhukoiraväki. Tuon teille Suomen Pystykorvajärjestön hallituksen terveiset ja erityisesti puheenjohtaja Risto Ylitalon lämpimät terveiset tälle ottelulle. Ikävä kyllä hän ei itse päässyt paikan päälle työestelyn vuoksi. Koiran omistajille haluan lausua erityisen kiitoksen jo tässä vaiheessa. Tänne tie on pitkä ja se on onnittamisen paikka, kun pääsee koiransa kanssa tänne suomestalustason loppukilpailuun. Tuon Pystykorvajärjestön lahjana ottelutoimikunnalle Pystykorvajärjestön asiset pikaarit, jotka toivon ottelutoimikunnan vapaasti luovittuvan varaksi katsomalleen paikalle. Kiitoksia Pentti Isoviita. Ottelutoimikunta yrittää löytää sopivan saajan noille pikareille. Kiitos. Meidän rotu on paljon eteenpäin vienyt kilpailijamme Suomen harvaanhirvikoirajärjestö Kalle Immonen. Ole hyvä. Joo, hyvää iltaa ja herra ylituomari, arvoisat kutsuvieraat, hyvä Karjalan karhukoiraväki. Kalle Immonen harvaanhirvikoirajärjestön hallituksesta. Näiden tilanteet vaihtuu. Päivällä olin tuolla liivipäällä istumassa ja yhteistyön merkeissä näitä hommia tehdään. Nyt on Suomen harvaanhirvikoirajärjestön tervehdyksen tähän otteluun ja te olette kaikki jo voittajia, jotka olette päässeet tänne. Olkaa ylpeitä koiristanne. Se on pienistä kiinni, kuka tämä voittaa tämän kisan, mutta ainahan on vain yksi, joka voittaa. Mutta tässä on sitten harmaankoirajärjestön pikaarit, kun täällä on näitä laseja, mistä kaataa ottelutuomikunnan annettavaksi. En tiedä meneekö samalle, mutta siitä pystyy ottaa napsia. Ja sitten tämä järjestön historiikki, niin ei muuta, mutta tämä voisi antaa semmoiselle koiralle, vaikka Karjalan karhukoirat on tottelevasta väkeä, mutta jos sitten ei saada sitä pois, niin voisi sillä koiraohjeella jotain tekemistä, niin lukisi sillä autovalossa sitten sitä koiraa pyytäisi seuraavan kerran. Kiitos ja onnea kaikille. Kiitoksia Kalle ja kiitoksia harmaankoiran järjestölle. Ja nyt Kalle asettikin paineita sitten, että kuka saa tämän kirjan luettavaksi. Nähdään sitten sunnuntaina. Kiitos. Suomen Metsästäjäliitto Jaakko Nurmi. Arvoisa ylituomari ja arvoisat Karjalan karhukoiran omistajat, tämä tilaisuus, kun tuli mulle tiedoksi, että joudun tänne, tai pääsen tänne Metsästäjäliiton edustajien tuomaan teille tervehdyksen, en itse vielä tiennyt, että olen tällä hetkellä Karjalan karhukoiran omistaja. Se tuli meille tuossa 3 viikkoa sitten Mannisen Heikiltä, joka on täällä itsekin paikalla. Ja Metsästäjäliitto
sitä mieltä, että koira kuuluu tähän suomalaiseen metsästykseen, vaikka tuolta maailmalta kuuluu erinäisiä kommentteja, että koiraa ei pitäisi käyttää metsästyksessä apuna, että tulee niin sanottua stressilihaa sun muuta, mutta itse vakaasti olen eri mieltä, että pitäkää lippu korkealla ja nauttikaa niistä ihanista hetkistä sen koiran kanssa siellä metsässä. Ja onneksi olkoon teille kaikille, jotka olette tänne saaneet koiranne. Toivottavasti minäkin joskus tämän uuden tulokkaan kanssa pääsen tänne teidän seuraan uudestaan. Ja Metsästäjäliiton tervehdyksenä tässä Metso-patsas jaettavaksi parhaalle katsomalle henkilölle tai koiralle. Kiitoksia. Kiitoksia Suomen Metsästäjäliitolle tästä hienosta palkinnosta. Vuoden 2012 hirvenhaukut-ottelun järjestäjien puheenvuoron käyttää Olli Venäläinen. Hyvät hirvenhaukkujen osanottajat, arvoisat ottelutoimikunnan jäsenet. Kiitämme kutsusta saapua seuraamaan Karjalan karhukoirien kuninkuusottelua. Ensi vuonna hirvenhaukut järjestetään Pohjois-Savossa ja otamme mielihyvin vastaan kaiken sen opin ja kokemuksen, mitä teiltä saamme. Tässä vaiheessa teille näyttää järjestelmät olevan hyvällä mallilla. Pyrimme ensi vuonna samalle tasolle. Tuomme kuninkuuskilpailulle maakuntaväen Jostokorvaväen terveiset ja toivotamme ensi vuoden kilpailijat sekä tuomarit tervetulleiksi Pohjois-Savoon. Luovutamme tämän palkintoesineen jaettavaksi ottelutoimikunnan harkinnan mukaan parhaalle katsomalle. Toivon kaikille osanottajille rehtiä ja onnekasta kilpailua. Kiitoksia Pohjois-Savon edustajille. Ja me oltiin Eivan kanssa viime vuonna samassa tilanteessa ja oltiin tuolla Pohjanmaalla ja paineita sieltä tuli meidän niskaan, että toivottavasti mekin pystymme luomaan paineita sitten tänne Pohjois-Savoon päin. Kiitos. Vuorossa olisi vapaa sana, jos joku mustan koiran kannattajista läsnäolijoista haluaa tervehtiä ottelua. I have been told that our quest for Canada want to say us something. Please. Yritän kääntää. I want to bring you greetings from my home country of Canada and tell you what an honor it is for me to be here this weekend. Hän haluaa tuoda terveiset kotimaasta ja Kanadasta ja hänelle on kunnia olla täällä paikalla. For 20 years I have bred Karelian bear dogs under the Tsar Shadow Kennel name. 20 vuotta hän on kasvattanut Karjalankoiria Shadow-nimisellä kennellä. And we have very good bear dogs in Canada, and they should be because we started with Finnish bloodlines. Teillä on hyviä Karjalankarjakoiria ja miksi ei olisi, koska ne on aloitettu suomalaisilla verilinjoilla. What I brought with me from Canada is a small token. It is a hunter's skinning knife. Hän on tuonut Kanadasta tuliaisena metsästäjien nylkyveitsen, voisiko niin sanoa. The blade is made from horn of a deer, the handle, and the blade is hand chipped from obsidian, so it's really sharp. Tämä käden sijaan on tehty hirvestä tai heidän hirvestään, mikä siellä on. Ja tämä terä on luonnon materiaalia perinteisesti ja se on erittäin terävä. Mä luulen, että se on jotain kivimateriaalia, mitä tuo terä on.
And there is, as far as I know, only one like this, so I thought it would be a good thing to bring from a hunter to a hunter. Thank you very much. Ja se on ainut tämmöinen, joka luultavasti on Suomessa, ja hän toivoo, että se on hyvä lahja metsästäjälle. Thank you, Tony. I think we will appreciate your present very much. Ohjelma jatkuu nelinkertaisen kuninkaan isännän. Vapaa sana. Maurizio haluaa sanoa jotakin. Arvoisa ylituomari, hyvät Parhokoiden ihmiset. Minun nimeni on Mauri Vänttinen ja edustan Uudellamaalla Trackerin GPS-tutkia. Ja minulla on ilo ja kunnia tuoda terveiset tälle koiraväelle Trackerin puolesta. Ja samalla haluamme luovuttaa ottelutoimikunnan käyttöön jaettavaksi tässä tilaisuudessa voidaan sanoa ensi illan näkevän uuden kehittyneemmän GPS-tutkan Black Magnum, kehitetty G400. Henkilöt, jotka ovat tänään kerenneet lukea Metsästäjälehteen, on nähnyt tästä mainoksen ja todella tämä on ensiesittelyssä tänä viikolla. Ja tämä tutka annettakoon. En nyt sano niin kuin Kalle sanoi, että henkilö, jonka koira on tuolla, eikä saa vetästä pois, että olisi lukemista, mutta jos koira tekee hyvää työskentelyä, niin ehkä tämän avulla sitten näkee, että missä se on. Mutta ottelutoimikunta, johon minäkin kuulun, niin me kokoonnumme ensi yönä tai seuraavana yönä ja pääsemme, että mihin tämä menee. Homma ei pääty tähän, niin istun kahdella pallilla, eli tuon oman yrityksen ja Maulan toiminnan puolesta haluan luovuttaa riistakameran samalla tavalla ottelutoimikunta päättäköön Ville koiralle, pikakoira on ansainnut tämän saada mukana. Kiitoksia Mauri, kiitoksia Trackerille ja kiitoksia Maavanille ja etsimme varmastikin oikeat saajat noille lahjoille ja palkinnoille. Kiitos.